Kamala tasa. Muistatteko pelin viime videosta? Alkaanpa ilman pettejä. Mä unekyppaan kaikki. Oisko mitään? Mä menen tänne nurkkaan. Itkemään. Nyt te näette pian taikatemppu, kun mun selkä tulee toista ratkaa. Ette te näyttää mitään. Noniin, kattokaa. Wow, I don't have any pet. Tosiaan menkää seuraamaan All6767 ja se on mun serkku. Mutta se nyt tulee gameplaytä, mä otan kaikki nää PV:n pelit takaisin. Kuinka meni muuten kattoo Jarkko Lämpökisoa nyt tän. Ei mulla muuta, moi!